No niin, hyvää iltaa vaan kaikille. Ja tälleen. Tässä on miettinyt pari tuntia sellaista asiaa, että kumpi käytetty uusi kännykkä mulle, vaikka hylsysarja. Enemmän varmaan hylsysarja mun kannalla on, kun joskus joku projekti on ostettu, että sellaista mihin tarvii, niin ei aina tarvitse aina keltäkään, että osa aina itsellä jemmassa. Tälleen. Lunta on satanut pitkin päivää ja huomenna olisi lumiita tai heti aamusta ja on odotellut, että minun tuo aura tulisi arma, niin se olisi kunnolla otettu tämän tästä seinän pujerusta. Että tälleen. Joo, mutta palataan vitoitti ehre ja mä tavoitan kaikille aikana hyvät yöt ja palaatte huomenna vitoitti ehre. Moikka!